Lehdistilaisuus, Imatran palloveikot, Loimaa. Peli on päättynyt kotijoukkueelle 2-1. Otetaan ensin kommentit ykköspalkituilta. Vierasjoukkueen Tero Pomeen ja selkeä sitten kotijoukkueen. Toni. Korjataan. Otto 2. Korjataan Toni Pomeen ja sanotaan sitten, että Heikki Lattu kotijoukkueelta eli Juusalan. Ensin Toni. No ensin. Ensimmäisellä jaksolla oltiin ihan hyvin mukana siinä koko ajan ulkopeli piti. Sitten yksi sisävuoro saatiin onnistumisia ja sen kanssa pystyttiin sen voittaa. No toinen jakso nyt se oli aika taputtelun ei osalta. Sitten tuli superi ja en tiedä itsekään, että oliko se kentässä vai ei, mutta ihan päin, jotta se hoidettiin. Siinä tuli vihellys yhtäkkiä jostain ja eihän se niin olisi kuulunut mennä koskaan. Ei kai siinä muuta ole mitään ihmeellistä. Miten kotijoukkue Juusalattu kommentit ottelusta? Kyllähän se ensimmäinen jakso, niin aika kauheat pelimeet. Se kun annetaan vastustalle tilaa, ja itse hölmöillään, niin se tuntuu, että me saa sitä pysäytettyä millään, että se hölmöily vaan jatkuu, ja niin se jakso tosiaan päättyy. Ihan ansaitusti menetettiin piste tossa, mutta sitten taas toisella jaksolla niin emme nähnyt, että epäselvyyttä, että kumpi sitä ottelusta hallitsi. Me nostettiin meidän tasoa perustasolle, ei ollut vielä toisella jaksollakaan hyvä se täydellistä se peli. Sitten super, niin sai vähän vastustaa kertaakaan IS kakkosen. Ville kolas taas hyvä peli lautassa ääressä ja Huhtosen Ville oli ulkentu taas aivan loistava. Pikku asioita kun korjataan ja pidetään pää mukaan koko ajan, niin hyvä. No niin, vieraatte pelijohtaja Jussi-Pekka Niittymäki, kommentit tämän illan taistosta. Joo, tuossa ennen peliä kävin täällä mainostamassa, että minulla on helppo viikko Imatra ja Kuopio vieressä. Jotenkin olin niin kuin miettinyt, että jos nyt saadaan pinna molemmista peleistä, niin se olisi oikein jackpotia. Yleensä kun saat jaksovoiton, niin pääset kuitenkin supervuorossa pelaamaan niin kuin siitä niin koko otteluvoitosta. Ja eka jakso, tietysti kyllä kaveri kyllä hölmöili siinä melko lailla paljon. Voisin kuvitella, että Tuuva yhtyy tuohon mielipiteeseen. Pysyi 2-0 ja kaverilla sakkas merkki ja tuli huonoja lyöntejä ja oltiin niinku siinä iskuetäisyydellä ja sitten päästiin iskemään viimeisessä vuorossa ja onnistuttiin kolme juoksua ja voitettiin toinen jakso. Ei sit niinku, se oli varmaan semmoista, voisi kuvitella, että meidän pitäisi pelata tosi hyvin, jos pystyttäisiin tuolla tasolla pelaava Imatra niin kuin sitten haastamaan. Kyllä siellä vieläkin varmaan tuli heikkoja hetkiä heillekin, mutta niin kuin sit siinä on niin komeita lyöntejä monta, että on niin. Ei, oltiin perässä ja supervuorossa nyt ei ollut kyllä sitten mitään jakoa. Ei me saatu UFK kentälle ja kun saatiin kentälle, niin meillä sitä kakkoselle ja kaveri rakensi palottoman ajoon, niin ollaan siinä sitten niin kuin hieman jo hävitty se kohta, se tilanne. Et sitten tuli tämä lopun söhläys, mikä nyt sitten sääntökirjan mukaan meni oikein, mutta juu, 11.3. tilanteella taas jaksovoitto. Voitettiin myöskin viime lauantaina lippu 11.3. yksi jakso voittaa. Se kertoo, se on hyvä homma oikeesti, että onnistutaan kovilla hetkillä. Kotijoukkue Petri Tuuva, ensimmäinen jakso vähän lipu käsistä ja sen jälkeen sit tapahtui herääminen ja 10-0 taululle sen jälkeen. No, en tiedä miten se oli, että siinä toisen jakson aluskin vielä tuli ihan jatkumon sitten ekan jaksolta. Siinä tuli helvetinmoisia virheitä. Ajolahan jos ei muista, että lähtee pesään viimeisen lyönnin ja muuta, niin se on hyvin kuvaavaa tälle pelille. Se oli niin kuin ennakkoa vaikka kuin yrittää rummuttaa. Toimaa oli niin, viime vuonna pelattiin tosi tällaisia samanlaisia pelejä. Ja sitten jossain on paikkaan, sitten tulee palloa väliin. Eka jakson pelattiin 3 hyvää ulkovuoroa. Ei siinä ollut mitään hätää. Ja sitten 1-2, niin sisällä voi tapeta, niin sitten vastustaja tulee. Ja siinä kävi paha mukaan, että siinä olisi ollut toinen välipalo kakkoselle ja ajattelin, että kärki polttaa kolmoselle ja se ehtikin sen kolmoselle.
se on tommonen pienestä kiinni sit loppujen lopuksi, että se alkoi se kiri. Mutta se on niinku opetus, että jos me ei olla ihan siis, vaikka kaikki on ihan tosissaan ja silleen, mutta se, jos ei ole semmonen se rennon letkeen fiilis menossa, niin se menee vaikeaksi. Ja se, että ennen kuin suosikin pelaaminen, niin se ei ole kaikille ihan, miten sitä nyt sanoo, se ei ole helppoa aina. Tuo oli niin koko kuva tosta ja sitten no, saatiin noita juoksuja, että se oli vielä toinen jakso ja toinen vuorokin oli vielä, että vaikka vaihti jo 4-0, niin sitten se alkoi vähän niin kuin normalisoitumaan tuon peli. Ja tuo loppu oli hyvä supervuoro, että niin kuin toistetaan, että ei saanut kakkosille loimaan mistään, me saatiin palottuna jo. Se oli siinä.